Tervetuloa taas Raamatun pariin. Täytyy sanoa, että tämä on kyllä nyt aivan ihanaa tämä ensimmäisen Mooseksen kirjan Joosefin tarina ja kertomus. Mä oon sen lukenut jo läpi, niin kuin tuossa taisin eilen sanoa, niin jotenkin halus vaan niin kuin saada sen kaiken hyvän, mitä Joosef meille Herran kanssa opettaa. Ja mun mielestä malliesimerkki, mitä tänäänkin nähdään, niin on se, että kun me annetaan se kaikki Herran käsiin, kun me annetaan meidän elämä Herran käsiin, kun me luovutaan omasta tahdosta, annetaan oma elämämme Jeesukselle, niin todella ihmeellisiä asioita pääsee pikkuhiljaa tapahtumaan sun omassa elämässä. Ja niiden hyvien asioiden tapahtumisen vauhti on aina kiinni siitä, että minkä verran me uskotaan. Minkä verran me uskalletaan luottaa siihen, mitä Jumala lupaa Raamatussa. Ja se on jotenkin ihana kasvaa tässä niin kuin uskossa yhtä lailla niin kuin teidän kaikkien kanssa, että mä vaan luen Raamattua ja anon ja pyydän ja rukoilen, että siihen mitä luetaan, niin tulee aina jotain tosi konkreettista ja arkista selitystä. Ja jos me ihmiset ymmärrettäisiin se, että kuinka lähelle Jumala haluaa jokaista meitä tulla, niin ei tässä maailmassa olisi ollenkaan yksinäisyyttä, täällä ei olisi väkivaltaa, täällä ei olisi sotia, mutta kyse on vaan siitä, että me ei luoteta tarpeeksi niin kuin ihmisinä tai ihmiskuntana. Ja sen takia yksi mun iso rukous on, että mahdollisimman moni teistä, ketkä on Jeesuksen seuraajia, niin ottaisit sen sun oman paikkasi siinä Kristuksen seurakunnassa vastaan ja tekisit sen, mitä tietyllä tavalla Herra sua johdattaa tekemään. Nyt me eletään sellaista aikaa maailmassa ihan varmasti, niin kuin on eletty viimeiset 2000 vuotta Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen, että meidän ei tule piilottaa meidän uskoa, koska se, mitä Jeesuksen seuraaminen ja kristittynä oleminen tarkoittaa, niin on rauhaa, anteeksiantoa, rakkautta, ja se on just se, mitä tämä maailma tarvii. Meillä on ihan tarpeeksi vastakkainasettelua ja sotaisuutta. Ja silloin kun Jeesus sanoi, että kääntäkää toinenkin poski, niin se tarkoittaa konkreettisesti sitä, että tämä maailma muuttuu ainoastaan esimerkin avulla. Ja joillekin kristityille se esimerkki siitä rauhaan pyrkimisestä ja Jeesuksen oppien noudattamisesta on kuolema. Valtaosan maailman kristityistä ei kuitenkaan tarvitse pelätä henkensä puolesta. Mutta mä toivon, että jos yhden asian puolesta voitaisiin kaikki yhdessä rukoilla, niin olisi, että kaikkien vainoa kokevien kristittyjen puolesta ja turvallisuuden puolesta. Ja kuinka suuri Jumala on, kun hän antaa heille voimaa pysyä uskossa mitä vaikeimmissa tilanteissa, jopa vankilassa, mistä päästään tosi kivasti tähän tämän päivän lukuihin. Eli me luetaan ensimmäisestä Mooseksen kirjasta luvut 40, 41 ja 42. Joosef on silloin vankilassa ja tarina jatkuu. Ja sitten me käydään Uuden testamentin puolella Johanneksen evankeliumin 2. luku. Lähdetään matkaan. 40. luku. Näiden tapahtumien jälkeen Egyptin kuninkaan juomanlaskija ja leipuri rikkoivat herraansa Egyptin kuningasta vastaan. Farao vihastui näihin kahteen hoviherraansa, ylimmäiseen juomanlaskijaan ja ylimmäiseen leipuriin, ja pani hänet vankeuteen henkivartijoiden päällikön taloon, samaan vankilaan, jossa Joosef oli vangittuna. Henkivartijoiden päällikkö määräsi Joosefin huolehtimaan heistä, ja tämä palveli heitä. He olivat olleet vankeudessa jonkin aikaa. Kun he molemmat, Egyptin kuninkaan juomanlaskija ja leipuri, näkivät vankilassa unta samana yönä. Kumpikin näki oman unensa, jolla oli oma selityksensä.
Kun Joosef aamulla tuli heidän luokseen, hän huomasi heidän olevan levottomia. Hän kysyi Faaraon hoviherroilta, jotka olivat hänen kanssaan vankeudessa hänen isäntänsä talossa, miksi kasvonne ovat tänään synkät? He vastasivat hänelle, olemme kumpikin nähneet unen, mutta niille ei ole selittäjää. Joosef sanoi heille, eiköhän Jumalalla ole selitykset, kertokaa minulle. Silloin ylimmäinen juomanlaskija kertoi unensa Joosefille. Hän sanoi, näin unta, että edessäni oli viiniköynnös. Ja köynnöksessä oli 3 oksaa. Se alkoi versoa, ja samassa siihen puhkesi kukkia, ja rypäleet kypsyivät tertuissa. Faaraon malja oli minun kädessäni, ja minä otin rypäleet, pusersin niistä mehun Faaraon maljaan, ja annoin maljan Faaraon käteen. Joosef sanoi hänelle, tämä on unen selitys. Nuo 3 oksaa merkitsevät 3 päivää. 3 päivän kuluttua Faarao korottaa sinut ja asettaa sinut jälleen virkaasi. Sinä saat antaa Faaraon maljan hänen käteensä entiseen tapaan, niin kuin silloin, kun olit hänen juomanlaskijansa. Muistathan minua, kun sinun käy hyvin. Osoita minulle ystävällisyyttä ja mainitse minua Faaraolle, niin autat minut ulos tästä talosta. Minut on näet ryöstämällä ryöstetty hebrealaisten maasta, enkä minä ole täälläkään tehnyt mitään sellaista, minkä vuoksi minut olisi pitänyt panna tyrmään. Kun ylimmäinen leipuri näki, että Joosef antoi hyvän selityksen, hän sanoi Joosefille, myös minä näin unen, ja siinä oli 3 vehnäleipäkoria pääni päällä. Ylimmässä korissa oli kaikenlaisia Faaraon syötäväksi tarkoitettuja leivonnaisia, mutta linnut söivät ne koristani pääni päältä. Joosef vastasi, sen selitys on tällainen. 3 koria merkitsee 3 päivää. 3 päivän kuluttua Faarao korottaa sinut ripustamalla sinut hirsipuuhun, ja taivaan linnut syövät sinun lihasi. 3. päivänä, syntymäpäivänään, Faarao laittoi pidot kaikille palvelijoilleen. Silloin hän korotti ylimmäisen juomanlaskijan ja ylimmäisen leipurin palvelijoidensa joukosta. Hän asetti ylimmäisen juomanlaskijan takaisin toimeensa, ja tämä sai antaa maljan Faaraon käteen. Ylimmäisen leipurin Faarao sen sijaan hirtätti, niin kuin Joosef oli heille selittänyt. Mutta ylimmäinen juomanlaskija ei muistanut Joosefia, vaan unohti hänet. Vankilassa ollessaan Joosef haluaa noudattaa tietysti Herran tahtoa, ja se tarkoittaa sitä, että mitä tahansa me tehdään niin kuin omassa elämässä, missä tahansa paikassa, kun me tehdään se parhaan tietämyksen mukaan ja omistetaan se kaikki hyvä, mitä me tehdään Jumalalle, niin Jumala muistaa, Jumala näkee sen, mitä me tehdään. Jumalahan näkee myös meidän ajatukset, Jumala näkee myös meidän sisimpään. Hän kyllä tietää, mitä sä oikeasti tarvit, mutta odottaa vaan sitä, että onko sä valmis ottamaan vastaan kaiken se hyvän, mitä Jumala sulle on valmis tarjoamaan. Sitten tässä on mun mielestä erittäin kaunista se, että Joosef ei sano, että hän itse pystyy mitään selostamaan, vaan hän sanoo suoraan, että eiköhän Jumalalla ole selitykset, kertokaa minulle. Eli hän siinä tunnustaa jo sen, että hän ei tiedä mitään, jos se on Jumalan tahto, niin hän osaa nämä asiat selittää. Ja kuinka ollakaan, 41. luvussa selviää, mitä tapahtuu. Joosef selittää Faaraon unet. 2 vuoden kuluttua Faarao näki unen, hän seisoi Niilin rannalla. Ja yhtäkkiä virrasta nousi 7 kaunista lihavaa lehmää, jotka ryhtyivät syömään kaislikossa. Niiden jälkeen virrasta nousi toiset 7 lehmää, ruman näköisiä ja laihoja. Ne pysähtyivät edellisten lehmien viereen virran rannalle. Nuo rumat ja laihat lehmät söivät ne 7 kaunista ja lihavaa lehmää. Siihen Faarao heräsi. Hän nukahti uudestaan ja näki toisen unen. Siinä 7 tervettä ja hyvää tähkää kasvoi samassa korressa. Mutta niiden jälkeen kasvoi 7 ohutta ja itätuulen polttamaa tähkäpäätä. Nämä ohuet tähkäpäät nielimät ne 7 tervettä ja täyteläistä tähkäpäätä. Siihen Faarao heräsi. Se olikin vain unta. Aamulla hänen mielensä oli rauhaton, ja hän kutsui eteensä kaikki Egyptin tietäjät ja viisaat. Faarao kertoi heille unensa, mutta ei ollut ketään, joka olisi selittänyt ne hänelle. Silloin ylimmäinen juomanlaskija puhui Faaraolle sanoen, nyt minä muistan rikkomukseni. Faarao vihastui kerran palvelijoihinsa ja pani minut ja ylimmäisen leipurin vankeuteen henkivartijoiden päällikön taloon. Me molemmat, minä ja hän, näimme samana yönä unta. Kumpikin näimme unen, ja kummankin unella oli oma selityksensä. Siellä oli kanssamme hebrealainen nuorukainen, henkivartijoiden päällikön palvelija. Me kerroimme hänelle unemme, ja hän selitti ne meille.
Kummallekin hän selitti täsmälleen, mitä uni merkitsi. Ja tapahtui niin kuin hän oli meille selittänyt. Minut palautettiin virkaani ja leipuri hirtettiin. Silloin Faarao lähetti kutsumaan Joosefin ja hänet tuotiin kiireesti tyrmästä. Hänen hiuksensa ja partansa leikattiin ja hänen vaatteensa vaihdettiin ja sitten hän tuli Faaraon eteen. Faarao sanoi Joosefille, minä olen nähnyt unen eikä sille ole selittäjää, mutta minä olen kuullut kerrottavan sinusta, että kuultuasi unen voit selittää sen. Joosef vastasi Faaraolle, en minä, mutta Jumala antaa Faaraolle suotuisan vastauksen. Faarao kertoi Joosefille, unessani minä seisoin Niilin rannalla. Yhtäkkiä virrasta nousi 7 lihavaa ja kaunista lehmää, jotka ryhtyivät syömään kaislikossa. Mutta niiden jälkeen virrasta nousi 7 toisenlaista, surkeaa, hyvin rumannäköistä ja laihaa lehmää. En ole koko Egyptin maassa nähnyt niin surkeita kuin ne. Nuo laihat ja rumat lehmät söivät ne 7 ensimmäistä lihavaa lehmää. Mutta vaikka ne olivat joutuneet laihojen lehmien vatsaan, mistään ei voinut huomata niiden joutuneen sinne, vaan laihat lehmät olivat yhtä rumannäköisiä kuin alussa. Siihen minä heräsin. Sitten näin unessani, kuinka samassa korressa kasvoi 7 täyteläistä ja hyvää tähkää. Mutta niiden jälkeen kasvoi vielä 7 kuivunutta, ohutta ja itätuulen polttamaa tähkää. Nuo ohuet tähkät nielivät ne 7 hyvää tähkää. Kerroin tämän tietäjille, mutta ei ollut ketään, joka olisi ilmoittanut minulle selityksen. Joosef sanoi Faaraolle, Faaraon unet merkitsevät samaa. Jumala on ilmaissut Faaraolle, mitä hän aikoo tehdä. 7 hyvää lehmää merkitsevät 7 vuotta, samoin 7 kaunista tähkäpäätä merkitsevät 7 vuotta. Unilla on sama merkitys. 7 laihaa ja huonoa lehmää, jotka nousevat virrasta hyvien jälkeen, merkitsevät 7 vuotta, ja 7 tyhjää, itätuulen polttamaa tähkäpäätä merkitsevät 7 nälkävuotta. Kun sanoin, että Jumala on näyttänyt Faaraolle, mitä hän aikoo tehdä, tarkoitin tätä. Koko Egyptin maahan tulee 7 suuren yltäkylläisyyden vuotta. Niitä seuraa kuitenkin 7 nälkävuotta. Silloin koko Egyptin maan yltäkylläisyys unohtuu ja nälänhätä hävittää maan. Maassa vallinneesta yltäkylläisyydestä ei enää tiedetä mitään sitä seuraavan nälänhädän vuoksi, sillä se on hyvin ankara. Faaraon unen toistuminen merkitsee, että Jumala on asian varmasti päättänyt ja että Jumala jouduttaa sen toteutumista. Faaraon tulee siis nyt valita ymmärtävä ja viisas mies ja asettaa hänet hallitsemaan Egyptin maata. Tehköön Faarao näin ja asettakoon lisäksi virkamiehen hallitsemaan maata ja ottamaan talteen 5% Egyptin maan sadosta 7 yltäkylläisyyden vuotena. Heidän tulee koota näinä tulevina hyvinä vuosina kaikkea syötävää ja varastoida Faraon valvonnassa ruokaviljaa säilytettäväksi kaupungeissa. Silloin maassa on ruokaa säästössä 7 nälkävuoden varalle, jotka tulevat Egyptin maahan, eikä maa joudu perikatoon nälänhädän vuoksi. Joosef korotetaan Egyptin hallitsijaksi. Tämä puhe miellytti Faaraota ja kaikkia hänen palvelijoitaan, ja hän sanoi heille, voisiko löytyä toista tällaista miestä, jossa on Jumalan henki? Joosefille Faarao sanoi, koska Jumala on sinulle ilmoittanut kaiken tämän, ei voi olla toista niin ymmärtävää ja viisasta miestä kuin sinä. Sinusta tulee minun koko maani hallitsija ja koko kansani noudatettava sinun käskyjäsi. Ainoastaan valtaistuin tekee minut sinua korkea-arvoisemmaksi. Faarao sanoi Joosefille, minä asetan sinut hallitsemaan koko Egyptin maata. Sitten Faarao otti sormuksen kädestään, pani sen Joosefin sormeen, puotti hänen ylleen hienot pellavan vaatteet ja ripusti kultaketjut hänen kaulaansa. Faarao antoi Joosefin ajaa toiseksi parhaassa vaunuissaan ja hänen edellään huudettiin, polvistukaa. Näin hänet asetettiin hallitsemaan koko Egyptin maata. Ja Faarao sanoi Joosefille, minä olen Faarao, mutta ilman sinun suostumustasi ei kukaan koko Egyptin maassa saa nostaa kättä eikä jalkaa. Faarao antoi Joosefille nimen Saafenat Paneah ja antoi hänelle puolisoksi Aasenatin, Oonin papin Potiferan tyttären. Sitten Joosef lähti kiertämään Egyptin maata. Joosef oli 30 vuoden ikäinen tullessaan Faaraon Egyptin kuninkaan palvelukseen. Niin Joosef lähti Faaraon luota ja kulki kaikkialla Egyptin maassa. Maa tuotti 7 yltäkylläisyyden vuotena runsaasti satoa. Joosef kokosi kaikkea syötävää 7 hyvänä vuotena, jotka olivat Egyptin maassa, ja varastoi sen kaupunkeihin. Hän varastoi kuhunkin kaupunkiin sadon, jonka ympärillä olevat pellot tuottivat. Joosef kokosi viljaa kuin meren hiekkaa, hyvin paljon, kunnes sitä lakattiin mittaamasta, koska sillä ei enää ollut määrää.
Ennen kuin nälkävuosi tuli, Joosefille syntyi 2 poikaa. Heidät synnytti Aasenat, Oonin papin Potiferan tytär. Joosef antoi esikoiselle nimen Manasse ja sanoi, Jumala on saanut minut unohtamaan kaikki vaivani ja koko isäni kodin. Toiselle hän antoi nimen Efraim ja sanoi, Jumala on tehnyt minut hedelmälliseksi nöyryytykseni maassa. Kun Egyptin maan 7 yltäkyllöisyyden vuotta olivat kuluneet loppuun, alkoivat ne 7 nälkävuotta, joista Joosef oli puhunut. Nälänhätä tuli kaikkiin maihin, mutta koko Egyptin maassa oli leipää. Kun sitten koko Egyptin maassakin nähtiin nälkää, kansa huusi Faaraolta leipää. Silloin Faarao sanoi kaikille egyptiläisille, menkää Joosefin luo ja tehkää niin kuin hän sanoo. Koko maassa oli nälkä, ja Joosef avasi kaikki varastot ja myi viljaa egyptiläisille. Nälänhätä tuli kovemmaksi Egyptin maassa. Kaikista maista tultiin Egyptiin ostamaan Joosefilta viljaa, sillä kaikissa maissa oli kova nälänhätä. Ensimmäinen asia, mikä tässä jotenkin tulee tosi ihanasti mieleen, niin on se, että Joosef oli 2 vuotta vankilassa syyttömänä, siis vähintään 2 vuotta. Eli hieman yli 2 vuotta. Täysin syyttömänä. Tämähän ei kerro siis sitä, että miten Joosef siihen suhtautui, mutta koska hän säilyi tietyllä tavalla Jumalan varjeluksessa ja siunauksessa, hänellä oli jo sen perusteella, mitä tässä aikaisemmin luettiin, vankilassa hyvät olot. Hän vastasi siellä monista asioista ja häneen luotettiin. Kun Joosef päätti luottaa Herran tahtoon, tapahtui todella iso asia. Eli se tietty, reilun 2 vuoden syyttömänä vankilassa oleminen ja se, että kun hän oli tehnyt silloin oikein antamalla tälle juomanlaskijalle selityksen uneen, niin se muistettiin. Kato, hyvissä teossa on sellainen asia, että me ei tiedetä koskaan, että millä tavalla ja mitä kautta hyvä teko tulee meille takaisin. Eli jos me nähdään kadulla vaikka joku ihminen, kuka tarvii apua, niin meillähän tulee auttaa häntä. Se on se, mitä Jeesus teki. Oli kaikkein vähäosaisimpien, kaikkein köyhimpien, kaikkein halveksituimpien, kaikista sairaampien ihmisten kanssa ja auttoi heitä, tietysti. Jos me autettaisiin heitä samalla tavalla kuin Jeesus, meillä ei olisi maailmassa mitään hätää. Mutta koska maailma on tällä hetkellä sielun vihollisen maailma, niin kaikki ei ole ihan niin idealistista. Mutta ajattele Joosefia. Ajattele mikä usko. Ja hänet korotettiin tietyllä tavalla tämän uskon testauksen jälkeen koko Egyptin hallitsijaksi. Totta kai iso vastuu, mutta aivan käsittämätön lahja ja uskollisuus siitä, että hän on palvellut Herraa. Ja hänen lapsien nimet, eli Manasse, se merkitsee hebreaksi, hän saattaa unohtamaan. Ja Efraim muistuttaa hebrean sanaa hifraa, eli tehdä hedelmälliseksi. 42. luku. Joosefin veljet tulevat Egyptiin. Kun Jaakob sai tietää, että Egyptissä oli viljaa, hän sanoi pojilleen, miksi te vain katselette toisianne? Hän sanoi vielä, olen kuullut, että Egyptissä on viljaa. Menkää sinne ja ostakaa meille sieltä viljaa, että pysyisimme hengissä, emmekä kuolisi. Niin 10 Joosefin veljää lähti ostamaan viljaa Egyptistä. Joosefin veljää Benjaminia Jaakob ei kuitenkaan lähettänyt toisten veljen mukana, sillä hän ajatteli, ettei hänelle vain sattuisi onnettomuutta. Israelin pojat menivät muiden mukana ostamaan viljaa, sillä Kaananin maassa oli nälänhätä. Joosef oli silloin käskynhaltijana Egyptin maassa. Hän myi viljaa kaikille maan kansalle. Myös Joosefin veljet tulivat hänen eteensä ja kumartuivat kasvoilleen maahan. Kun Joosef näki veljensä, hän tunsi heidät, mutta käyttäytyi heitä kohtaan kuin vieras. Hän puhui heille ankarasti ja kysyi, mistä te olette tulleet? He vastasivat, Kaananin maasta ostamaan elintarpeita.
Joosef tunsi veljensä, mutta he eivät tunteneet häntä. Hän muisti unet, jotka oli nähnyt heistä ja sanoi heille, te olette vakoojia, te olette tulleet katsomaan, mistä kohtaa maa on suojaton. He vastasivat hänelle, ei herrani, vaan palvelijasi ovat tulleet ostamaan ruokaa. Me olemme kaikki saman miehen poikia, olemme rehellisiä miehiä, palvelijasi eivät ole vakoojia. Joosef sanoi heille, ei, vaan te olette tulleet katsomaan, mistä kohtaa maa on suojaton. Vastasivat, meitä, sinun palvelijoitasi on 12 miestä, saman miehen poikia Kaananin maasta. Nuorin on nyt kotona isämme luona ja yhtä ei enää ole. Joosef sanoi heille, asia on niin kuin teille sanoin, te olette vakoojia. Näin teidät pannaan koetukselle. Niin totta kuin Faarao elää, te ette pääse lähtemään täältä, ellei nuorin veljenne tule tänne. Lähettäkää yksi joukostanne noutamaan veljenne tänne, mutta te muut jäätte vangiksi. Näin tulee tutkituksi, ovatko puheenne totta. Jos eivät ole, te olette vakoojia, niin totta kuin Faarao elää. Ja Joosef pani heidät vankilaan 3 päiväksi. 3. päivänä hän sanoi, minä olen Jumalaa pelkäävä mies. Tehkää näin, jos tahdotte elää. Jos kerran olette rehellisiä, jääköön yksi veljestänne vangiksi paikkaan, jossa olitte pidätettyinä. Menkää te muut viemään kotiin viljaa nälässä oleville perheillenne. Tuokaa nuorin veljeni minun luokseni, ja jos teidän puheenne osoittautuvat todeksi, te ette kuole. Veljen oli suostuttava tähän. He sanoivat toisilleen, me olemme todellakin syyllisiä sen tähden, mitä teemme veljellemme. Me näimme hänen sielunsa tuskan, kun hän anoi meiltä armoa, mutta emme kuunnelleet häntä. Sen tähden meitä on kohdannut tämä ahdinko. Ruben sanoi heille, enkö minä sanonut he teille, älkää tehkö syntiä poikaa kohtaan. Te ette ole kuitenkaan kuunnelleet minua, ja nyt meidät vaaditaan tilille hänen verestään. Veljet eivät tienneet, että Joosef ymmärsi heitä, sillä hän puhui heille tulkin välityksellä. Joosef meni pois heidän luotaan ja itki. Sitten hän palasi heidän luokseen ja puhui heille. Hän otti heidän joukostaan Simeonin ja antoi kahlita tämän heidän nähtensä. Joosef käski täyttää heidän säkkinsä viljalla ja panna heidän rahansa takaisin kunkin säkkiin ja antaa heille evästä matkalle. Näin tehtiin. He nostivat viljan aasiansa selkään ja lähtivät sieltä. Kun he olivat yöpymispaikassa, eräs heistä avasi säkkinsä antaakseen aasille rehua ja huomasi, että hänen rahansa oli säkin suussa. Hän sanoi veljilleen, minulle on annettu rahani takaisin, katsokaa, se on minun säkissäni. Silloin he järkyttyivät, katsoivat vavisten toisiaan ja sanoivat, mitä Jumala onkaan tehnyt meille. Veljet palaavat isänsä luo. Tultuaan isänsä Jaakobin luo Kaananin maahan, he kertovat hänelle kaiken, mitä heille oli tapahtunut. He sanoivat, mies, joka on sen maan valtiana, puutteli meitä ankarasti ja kohteli meitä kuin olisimme olleet vakoilemassa maata. Me sanomme hänelle, me olemme rehellisiä miehiä, me emme koskaan olleet vakoojia. Meitä on 12 veljestä, isämme poikia. Yhtä ei enää ole, ja nuorin on nyt isämme luona Kaananin maassa. Silloin tuo mies, maan valtias, sanoi meille, näin minä saan tietää, oletteko rehellisiä miehiä. Jättäkää yksi veljistänne minun luokseni ja viekää viljaa perheittänne nälkään. Tuokaa nuori veljeni luokseni, niin saan tietää, että te ette ole vakoojia, vaan rehellisiä miehiä. Sitten minä annan teille veljenne takaisin ja te saatte liikkua maassa vapaasti. Kun he tyhjensivät säkkinsä, he näkivät kukin rahakukkaron säkissään. Nähdessään rahakukkaronsa sekä he että heidän isänsä pelästyivät. Heidän isänsä Jaakob sanoi heille, te olette vieneet minulta lapseni. Joosefia ei enää ole, Simeonia ei enää ole, ja te tahdotte viedä myös Benjaminin. Kaikki tämä kohtaa minua. Ruben vastasi isälleen, saat surmata minun 2 poikaani, jos en tuo Benjaminia sinut takaisin. Anna hänet minun huostaani, niin minä tuon hänet sinulle takaisin. Mutta Jaakob sanoi, minun poikani ei lähde teidän kanssanne, sillä hänen veljensä on kuollut, ja yksin hän on jäljellä. Jos onnettomuus kohtaisi häntä matkalla, jolla ajatte lähteä, te saattaisitte harmaan pääni vaipumaan, murheen murtamana tuonelaan. Kylläpä on. Jännitys tiivistyy. Joosefhan on hyvä mies ja totta kai maksaa tietyllä tavalla vähän siinä kalavelkoja, mutta maksaa lopulta millä tavalla? Hän ottaa yhden veljen vangiksi, jotta nämä muut veljet joutuisivat myöntämään totuuden, jos ei muuta niin keskenään, koska he eivät tunnista Joosefia ja Joosef ymmärtää heidän kielen, niin hän kuulee kaiken sen, mitä he puhuvat.
Mutta kaiken sen jälkeen, mitä veljet ovat tehneet Joosefille, tietyllä tavalla meinanneet tappaa, heittäneet kaivoon ja sitten myyneet orjaksi. Joosef tekee sen, mitä Jeesus on tehnyt eläessään ja odottaa, mitä me tehdään myös. Annetaan anteeksi. Anteeksi antaminen on Jumalan tahto. Ja Joosef antaa heille kaikkea sellaista, mikä heille kuuluisi. Koska Jumalan kieli on rakkaus. Ja rakkaus on sellainen kieli, mitä pahuus ei ymmärrä, mitä vihollinen ei ymmärrä. Kun me toimitaan rakkaudesta käsin, me silloin automaattisesti puhutaan Jumalan kieltä. Ja kun sä puhut Jumalan kieltä, niin silloin Jumala kuulee sua. Jumala näkee sinut. Niin kuin Joosef on puhunut koko ajan Jumalan kieltä. Varmasti on ollut vaikeita hetkiä, niin kuin meillä kaikilla. Mutta hän on valinnut uskoa ja ylistää Jumalaa, rukoilla Jumalaa, mutta ennen kaikkea antaa hänen tahtonsa tapahtua. Ja se on edelleenkin parasta, mitä sä voit tehdä. Antaa sun oma elämä Jeesukselle, antaa Jeesuksen tahdon tapahtua sun elämässä. Niin voit hyvällä tavalla olla niin kuin Joosef omassa elämässäsi. Koska jokaiselle Jumalalla on täydellinen suunnitelma. Ja siitä tämä kertoo. Mun mielestä huomioarvoista on se, että ilman niitä vaikeita aikoja Joosef ei olisi ollut siinä maailmanajassa ja paikassa, että hänestä voi tulla Egyptin hallitsija. Eli hänen täytyy olla siellä kärsimyksessä. Eli Jumala näki sen koko polun, koko suunnitelman, mikä olisi ollut parasta Joosefille. Ja Joosefin tarvitsi vain ja ainoastaan luottaa Jumalan tahtoon. Eli jos hän olisi luopunut Jumalan tahdosta vankilassa ollessaan, niin hän olisi lannistunut ja hän ei olisi kuullut enää johdatusta. Mutta kun hän ei lannistunut, hän kuuli johdatuksen, niin Jumala selitti hänelle ne unet ja hän sitä kautta pääsi Faaraon suosioon ja koko Egyptin hallitsijaksi. Sitä olisi tapahtunut, jos hän olisi ajatellut, että nämä vaikeudet ei teekään mulle hyvää, vaan tässä nimenomaisesti tulee esiin se, että joskus mitä vaikeampia tilanteita meillä on elämässä ollut, sitä parempia aikoja se ennustaa. Ja kuitenkin tärkein asia ei ole tämä maallinen elämä, vaan tärkein asia on se, minkä Jeesus on meille luvannut lunastamalla kaikki synnit meidän puolesta, kuolemalla meidän puolesta, heräämällä henkiin, ylösnoussut, eli iankaikkinen elämä. Muuten meillä ei olisi toivoa. Sitten vielä Johanneksen evankeliumi, 2. luku. Kaanan häät. 3. päivänä oli häät Galilean Kaanassa, ja Jeesuksen äiti oli siellä. Myös Jeesus ja hänen opetuslapsensa oli kutsuttu häihin. Kun viini loppui, Jeesuksen äiti sanoi hänelle, heillä ei ole viiniä. Jeesus vastasi, mitä se minulle tai sinulle kuuluu, nainen? Minun aikani ei ole vielä tullut. Hänen äitinsä sanoi palvelijoille, mitä hän teille sanookin, se tehkään. Siellä oli juutalaisten puhdistautumistavan mukaan 6 2 tai 3 mitan vetoista kivistä vesiastiaa. Jeesus sanoi heille, täyttäkää astiat vedellä, ja he täyttivät ne ääriä myöten. Sitten hän sanoi heille, ammentakaa nyt ja viekää pitojen valvojalle, ja he veivät. Pitojen valvoja maistoi vettä, joka oli muuttunut viiniksi. Hän ei tiennyt, mistä se oli tullut, mutta palvelijat, jotka olivat veden ammentaneet, tiesivät sen. Hän kutsui sulhasen luokseen ja sanoi, jokainen panee tarjolle ensin hyvän viinin ja vasta sitten huonomman, kun väki juopuu. Sinä olet säästänyt hyvän viinin tähän asti. Tämän ensimmäisen tunnustekonsa Jeesus teki Galilean Kaanaassa, ja hän ilmaisi näin kirkkautensa, ja hänen opetuslapsensa uskoivat häneen. Sen jälkeen hän meni alas Kapernaumiin äitinsä, veljensä ja opetuslastensa kanssa. Siellä he eivät viipyneet montaakaan päivää. Jeesus puhdistaa temppelin. Juutalaisten pääsiäinen oli lähellä, ja Jeesus meni ylös Jerusalemiin. Temppelissä hän tapasi niitä, jotka myivät härkiä, lampaita ja kyyhkysiä. Siellä oli myös rahanvaihtajia istumassa. Hän teki köydenpätkistä ruoskan ja ajoi heidät kaikki ulos temppelialueelta lampaineen ja härkineen. Rahanvaihtajien rahat hän kaatoi maahan ja heidän pöytänsä hän työnsi.
Kyyhkysten myyjälle hän sanoi, viekää nämä pois täältä. Älkää tehkö minun isäni huoneesta markkinapaikkaa. Silloin hänen opetuslapsensa muistivat, että on kirjoitettu. Kiivaus sinun huoneesi puolesta kuluttaa minut. Juutalaiset kysyivät häneltä, minkä tunnusteon sinä näytät meille, kun tällaista teet? Jeesus vastasi heille, hajottakaa maahan tämä temppeli, niin minä pystytän sen 3 päivässä. Niin juutalaiset sanoivat, 46 vuotta on tätä temppeliä rakennettu, silläkö pystyttäisit sen 3 päivässä? Mutta hän puhui ruumiinsa temppelistä. Kun hän sitten oli noussut kuolleista, hänen opetuslapsensa muistivat, mitä hän oli sanonut, ja he uskovat todeksi kirjoitukset ja sen sanan, jonka Jeesus oli puhunut. Kun Jeesus oli Jerusalemissa pääsiäisjuhlan aikana, monet uskovat hänen nimeensä nähdessä ne tunnusteet, jotka hän teki. Mutta Jeesus itse ei uskonut itseään heille, koska hän tunsi heidät kaikki, eikä tarvinnut kenenkään todistusta ihmisestä, sillä hän tiesi itse, mitä ihmisessä on. Kaanaan häät, kuinka ollakaan, samassa paikassa, mistä Joosef oli kotoisin, ensimmäiset ihmeet. Ja jotenkin mietitään, että mistä ihmeestä Jeesus aloitti hänen äitinsä toiveesta hyvin niin kuin maallisesta, jopa pakanallisesta ihmeestä. Eli juhlista loppui viini kesken, ja Jeesus muutti veden viiniksi. Hänhän olisi voinut tietyllä tavalla aloittaa melkeinpä mistä tahansa ihmeestä, mutta uskon jotenkin, että tämä viini oli juuri se oikea alku. Mutta siinä myös nähdään se, että kuinka suuri ja tärkeä on äidin toive, minkä Jeesus toteutti. Sitten tulee tämä tietyllä tavalla raamattuhistoriassa ja varsinkin kirkkohistoriassa tosi isoja ongelmia aiheuttanut kuvaus tästä Jeesuksen temppelin puhdistamisesta. Ja jos mietitään katolisen kirkon historiaa, niin tämä kohta tässä on yksi isoimpia väitteitä sellaisessa asiassa kuin donatolaiskiista, eli tuossa 300-400-lukujen vaihteissa, niin siellä käytiin iso kiista, mikä päätyi sitten donatolaisten häviöön ja harhaoppiseksi julistamiseen. Hippon piispa Augustinus oli sitä mieltä, ja he olivat roomalaisten kanssa yhteistyössä, että voiman käyttö on sallittua. Pohjautuen tähän aika laajasti tulkittu, varsinkin kun Jeesus ei satuttanut ketään. Hän vaan teki selväksi, että tässä temppelissä ei ole syytä olla niitä asioita, mitkä sinne ei kuulu. Ja kuinka symbolisesti hän puhuu myös omasta kehostaan temppelinä, mikä 3. päivänä nousi kuolleesta, kun se oli lyöty alas. Eli hän koko ajan kertoi sitä, mitä tulee tapahtumaan. Ja juutalaiset eivät uskoneet Jeesukseen, ja niin piti käydä, jotta Jeesuksen tehtävä tuli täytettyä, että hän varmasti kuoli syyttömänä, jotta hän voi omalla kuolemallaan lunastaa koko ihmiskunnan synnit etukäteen ja valmiiksi. Mutta Jeesushan esimerkiksi silloin, kun häntä tultiin vangitsemaan, niin yksi hänen opetuslapsistaan, tulisielusempi, otti miekan ja sillä leikkasi hänen Jeesuksen vangitsijan korvan irti, sotilaan korvan irti. Ja Jeesus sanoi, että pistä miekkasi tuppeen ja paransi sitten sen korvan. Eli laittoi sen takaisin kiinni sille vartijalle tai sotilaalle. Ja Jeesus ei missään kohtaa ole kannattanut väkivaltaa. Se, että vetää rajan, ei ole väkivaltaa. Tässä ei lue, että Jeesus tappoi kaikki temppelissä olijat. Tässä ei lue, että Jeesus käytti väkivaltaa kaikkia temppelissä olevia kauppiaita vastaan. Ei sinne päinkään. Jeesus ajoi heidät pois Herran huoneesta. Ja tämän takia mulla on ollut hyvin vaikea, tai siis sanotaan, tämän takia mä ymmärrän ihmisiä, ketkä sanoo, että kun kristinuskon nimissä on tapettu niin paljon, niin rakkaat ystävät, se ei ole kristinuskoa, se ei ole Jeesuksen tahto, vaan se on valtio, mikä on mennyt kirkkoon, tai kirkko, mikä on mennyt valtioon,
ja luopunut Jeesuksen opeista. Ei se ole lähimmäisen rakkautta. Missään tilanteessa Jeesuksen seuraajana mulla ei ole oikeutta väkivaltaan, saati hyökkäämiseen. Ja se kertoo vaan uskon vähyydestä, mikä on, jos pitää turvautua väkivaltaan. Koska Jumala ratkaisee kyllä kaiken, mutta se vaatii sen uskon ja sen, että me jätetään asiat niin kuin Jumalalle ja hoidetaan vaan se oma osuutemme. Ja se ei ole millään tavalla koskaan kenenkään kimppuun hyökkäämistä. Mutta kiitos tästä. Siunausta sulle tulevaan iltaan, yöhön tai päivään ja huomenna taas jatketaan vielä Joosefin tarinan parissa jonkin aikaa.